Mun nimi on Hanna Ulvila ja mä toimin täällä Aito Säästöpankissa yksityispankkiirina. Yksityispankkiirina mä teen varallisuuden hoidolle suunnitelmia yksityishenkilöille ja yrityksille. Ne voi olla myös yhdistyksiä tai säätiöitä. Aito Säästöpankissa mä oon ollut vuodesta 2012 ja tämä paikallisuus mua kiehtoo tosi paljon. Ja se, että täällä on päätöksenteko asioihin lähellä, niin mun mielestä se on tosi tärkeää. Silloin kun tulin Aito Säästöpankkiin töihin, niin mä oon tehnyt ihan rahoituspuolen tehtäviä ja koko ajan se sijoittaminen on ollut kuitenkin siinä läsnä siinä omassa tekemisessä, että se on ollut semmoinen intohimon kohde. Ja mä olen ollut sijoitusasiantuntijana, sitten sijoituspäällikkönä ja nyt sitten viimeisimpänä yksityispankkiirina. Vähän niin kuin tämmöistä urapolkua tässä sijoituspuolella on koko ajan tehnyt. Tässä työn ohella on käynyt nämä tämmöiset ihan perinteiset APV1, APV2 sijoitustutkinnot ja nyt viimeisimpänä tämmöisen yksityispankkiiritutkinnon. Koko ajan on mahdollistettu niitä semmoisia ammatillisia kehittymisen polkuja ja annettu mahdollisuus niihin koulutuksiin. Mun työssä mä nautin siitä, että mä saan tehdä sitä aika vapaasti. Se ei ole sinänsä näihin seiniin sidottua se mun työnteko, vaan että mä voin tehdä sitä kotoa tai mä voin tehdä sitä täältä konttorilta tai käydä asiakkaan luona. Mun työssä on parasta asiakaskohtaamiset ja tämä työyhteisö, se, että mulla on hyviä ystäviä täällä töissä. Meille kannattaa hakea töihin, koska meillä on niin upea työporukka täällä ja aina kun tulee töihin, niin voi tulla hymyssä suin, että täällä on hyvä fiilis tulla töihin. Jos sä itse oot vaan motivoitunut ja teet asiat oikein, niin on aina mahdollisuus kehittyä ja kehittää itseään.